think anything is an accident. Aggressively work them harder and harder, and then they understand how to perform very technical lifts that are very good for golf. Juukka tässä, morjesta Wisdomin Golf Suomi-kanavalta. Ja viikonloppuna oli Masters ja Dustin ihan voitti sen ylivoimaisesti ja se oli kumeeta katseltavaa. Ja ajattelinkin nyt, että katsellaan vähän, että voitaisiko me oppia tästä Dustinin swingistä jotain. Ja niin kuin tuossa nyt alussa nähtiin, niin Dustin ihan on tunnettu siitä, että se treenaa fysiikkaakin aika kovaa. Ja niin kuin nyt tietysti suurin osa huippupelaajista tänä päivänä, mutta katsotaan tässä, niin heti tässä taakse vieni alussa nähdään, että kuinka toi vasemman käden grippi on niin kuin tosi vahva. Eli toi hanskan loko osoittaa jo meitä kohti. Ja siitä kun lähdetään viemään taakse vientiin, niin vartalon kierrolla viedään kädet niin kuin tosi laajana, että ne on tosi kaukana tuolta vartalosta. Ja siinä on sitten niin kuin melko se iso hartian kierto nähtävissä, että siinä on kyllä hartiat kiertynyt tosi tonne pitkälle. Ja sitten mikä tässä on aina niin kuin Dustinilta sillä tunnettua, toi vasen käsi on niin kuin kupera. Ja sitten lapa on niin kuin suljettuna, eli se osoittaa tonne suoraan taivasta kohti. Ja siitä sitten lähdetään niin kuin pieni hetki, niin saadaan tuosta nuolet kohdalleen. Vahvalla vartalon kierrolla, niin kuin alavartalo aloittaa, niin lähdetään kiertämään. Ja saadaan kädet tänne osuma-alueelle. Ja siinä on tosi syvä toi niin kuin lääk, eli käsien vapautusta pidetään tosi pitkälle tuonne pitkälle ennen kuin ne vapautuu. Eli tuossa nyt on oikea käsikin on vielä niin kuin koukussa. Ja sitten se vapautuu tonne. Vartalon kierto vie sen ja vapauttaa vasta niin kuin voiman tonne kohteeseen. Eli täällä se on sitten suorana. Ja kulmat vapautuu tuossa. Ja vartalo kiertyy mukana siinä, että toi lapa pysyy aika pitkään niin kuin kohteen suuntaisena, että siinä ei ole kauheasti käsien rotaatiota, että kädet vapautuu vasta kokonaan niin kuin jossain tuolla saakka. Se mikä sen siitä tekee, että Dustin ihan lyö feidiä, niin tossakin nyt ehkä tavallaan vähän nähdään, että se tulee niin kuin pikkusen ulkoa sisään ja lapa pysyy aika pitkään suorana. Niin sehän tekee siitä aika niin kuin toistettavan siitä lyönnistä. Mikä tässä nyt on mun mielestä ehkä sillai merkille pantavaa sitten tai mielenkiintoista, jos nyt ajatellaan tätä osuma-asentoa, niin siinähän on niin kuin lantio on tosi auki ja sitten jos ajattelee tuota selkärangan kulmaa, niin se on aika jyrkä, se ei nyt ole ihan kohdallaan, mutta että siitä varmaan ymmärretään mitä tarkoitan, niin eli se on aika tollain tuommoisessa kaarevassa asennossa, niin siinä on kyllä syytä olla sitten semmoinen aika hyvä liikkuvuus ja keskivartalo vahva, että tuommoisesta asennosta pystyy sen sulavasti ja voimakkaasti kiertämään läpi. Ja Dustiniltahan se onnistuu todella loistavasti. Tuolla sitten mailla vapautuu kokonaan ja kierrytään tasapainoiseen loppuasentoon. Noin, eli semmoinen on Dustinin swingi ja todella hieno swingi, mutta itse ajattelen sen enemmänkin vähän, että se on tuommoinen atleettinen voimaswingi. Eli ja mulla on itse asiassa siellä videokin tehnyt tuossa kesällä jo semmoinen, missä vertaa swingiä vähän niin kuin pesäpallolyöntiin, niin tässä on paljon semmoisia samankaltaisuuksia, että senkin voi sieltä käydä katselemassa, jos aihe kiinnostaa. Kiitoksia kun katselit ja palaillaanpa taas asiaan.